Olitpa huippu-urheilija tai harrastaja, urheiluvammoja sattuu. Terveystalon urheilulääkärit hoitavat vuosittain lukuisia urheiluvammoja. Terveystalo. Pelaajat ja penkkiurheilijat saunottaa. Saunaonline.fi. Neljä 24 pelikellossa aikaa jäljellä. Tuto on kiekossa hyökkäysalueella. Hyvin sieltä Elimäki siirtää viereen ja näin Christian Silver käynnistää loistavasti, ottaa Koivisto haltuun ja kiertää nyt kyllä Väkiparran sitten. Väkiparran todella luvattoman helpolla, mutta Similä pelaa tässä tilanteessa prosentit, vetää etukulman tukkoa ja siinä asti Silverin paikka ja Silver tuuttaa tämän pelin nollaan yhteen. Oli hieno kääntö vielä. Erittäin tossa. Kaunis syöttö. Ja tässä tää lähti kaikki nyt siitä, että tuolla oli hyvä pyöritys, tuolla ei saatu paikkoa, pitkä vaihto ja sitten oli no ainakin hyökkäysketju, kun taisi olla kaikki aika puhki ja tulla omiin ja sitä äijät hukkuu ja käännyt. Oikealta tulee Lämsä. Ei saa Lämsäkään siitä kiekkoa omilleen pelattua. Roope Elimäki. Elimäki pudottaa maalin taakse. Christian Silver menettää ja näin Kalle Moisio. Moisio kääntää hyvin sinne maalin kulmalle ja kiekko menee maaliin. Se taitaa olla Moisio maali. Ihan kuin se pomppisi siitä. Ja ainakin niin nopeasti kävi, että pelit on pakkia luistimista. Niin, näytti siltä. En nyt varmaksi sano, mutta taisi olla Roope Elimäki, kenen putkista se pomppaa sinne Larmin maaliin. Ja Kalle Moisio tosiaan maalintekijänä. Se on Kalle Moisiolle kuudenteen otteluun. Kauden ensimmäinen maali. 1-1 nyt Moisiolla. Ja Larmi Kämmeneltä laidan kautta Koponen. Koposeen iskee Lämsä saman tien taklauksen perille. Siellä on nyt kolme valkopaitaista pelittä pelaajaa kahta tutolaista vastaan. Ja no Heinimäki tulee siihen kolmantena, sen jälkeen Heinimäki menettää ja pelikanslainen Jaatinen kiekkoon, ei oikein lähde. Kyllä tämä syöttö ja nyt karkaa monta, siinä on montalla paikka iskeä kauden illan toinen maali ja se on pussissa! Sitten pikku Ovetskimainen pleksihyppy siihen perään ja kyllä se vaan sinne näköjään menee. Kyllä se menee, hienosti nosti rystyllä, aika tommonen patentti. Oliko vähän Koivun Mikimäinen rysty? Oli joo, et varmaan kattonut noita kisoja. Se on Joona Montolle sitten illan toinen ja kauden toinen maali. En tiedä. Ja nyt sieltä lähtee sitten Niko Tuhkanen tukemaan hyökkäystä ja saa siinä kiekon itselle, vie ihan hyvin. Kämmenelle ampuu, Similä torjuu ja nyt sitten vetää Jesse Häkkinen siellä. No kyllä se Häkkinen siitä jäähyn saa hankittua. Joo, jonkun maila taisi jäädä sinne lystimeen alle. Atu Viljanen se itse asiassa on, ketä siellä makaa, mutta aika tuskaisen näköisenä. Joo, ilkeästi kaatui ihan niin kuin suorin vartalla tuonne selälleen tai sinne. Ensin tasoihin ja sitten vaikka jopa johtoon, kun vitosen YV hän ei tietystikään katkea, vaikka sinne rysiä lyötäisiin. Ja nyt on kyllä aikamoisen näköistä livoja. Ai kun vetää nyt, lentää muuta varmaan sitä karhupihalle. Ei kai sinne voi tuosta pihalle lentää. Sinä Jaatinen, aiku näin. Laita taklauksesta, laitetaan karhu. Tää ei ollut kyllä mitenkään fiksura. Ei ollut. Täysin periaatteessa. Se ei missään nimessä mene keskialueelle. Se katkotaan laidasta ja näin. Christian Silver seisoo siellä omalla paikallaan. Takakolmi on quarterbackina. Siitä on kiva pyöritellä, kiva katsella ja kiva huudella sitten niitä syöttöpisteitä. Näin lähtee Silver ampumaan, ampuu hyvä kudin, se pomppii suoraan Rukajärvelle, Similän todetaan hyvä seuraava kuti Silveri. Mielestäni meni jo suoraan ekavetokin sisään, ihan kuin olisi pomppinut nahasta ulos, mutta vähän messimäinen kierteinen ulkospinni oli. Oli, kyllä vähän naurattaa, että on kyllä kova hinku tehdä noita pisteitä, kun saa kiekon, niin lämäri lähtee tuolta välittömästi. Näköjään se toimii. No näköjään ei, se ei sitä. Väkeväinen suuntaisin Ranskaa, joten Silverillä kiekollinen vastuu hyökkäyssuuntaan sen kun kasvaa. Ja toisaalta hän on siihen hyvin periaatteessa vastannut. Kaksi maalia ja kaksi kertaa kun tuton, kun sitten menee helpolla. Ja onko se Jasu Lindstein, joka saa siitä sitten kauden ensimmäisen maalimerkintänsä. Nyt mennään katsoa, oliko korkea maila. Puru otti aloituksen eteenpäin ja vippasi tuonne maalille ja Lindsteini huiski siellä menemään. Jos miten Koponen ei saa siitä siirrettyä, eikö näe, että Arttu Heikkinen on toisessa alossa vapaana siinä vaihto kesken, minkäännäköistä iskua tuto ei lähde Koposeen tekemään, veloko Koponen ampui itse ja melkein jopa sokissa täällä. Kyllä, en ole sitten viimeisen kahteen vuoteen nähnyt, että Vellu Koponen olisi ampunut, ampuu kyllä hyvän laukauksen, saa siitä loistavan irtokiekon Tuhkaselle, jonka veto reppana, mutta ei nähdä Taavitsaista, laide tulee itse alueelle ja ampuu, kiekosta käyttää sitä maalin eteen, siinä on paikka, kiekko menee maaliin.
Niinimäki käy irtopala sutimassa ja näin on tämä peli. Tutalle 4-2. Aika värikäs oli toi peli tojen 5 minuutin ylivoima. Joo, ei se ihan niin mennyt vissiin kuin piti. Aikamoisia maaleja tulee. Mutta sen verran tästä täytyy nostaa esiin, että tähän maaliin Christian Silver ei saa miinusta. Ton parempaa paikkaa hattutemppu Monto ei tule tällä kaudella enää saamaan. Näin uskaltaisin kanssa. Uskaltaisin sanoa. Linke, oho. Linke laittoi pelin jännäksi, paikkasi kuitenkin erittäin hyvin itse ja näin. Kahdella kahta vastaan mennään toiseen suuntaan. Kalle Moisio toimittaa ja se on Laineen Mikko, joka painaa ilmasta kiekko sinne Larmin. Oliko näin vai menikö? En tiedä, menikö suoraan jo. Jonkinnäköinen pomppu sinä oli siis torjunnan jälkeen. Osui tuon Larmin tuohon räpylä ja mun mielestä siitä sitten pomppasi maaliin, mutta ainakin tuuletuksesta päätellen niin Moisio sen teki. Juuri puhuttiin tuosta, että Larmilla ei tuolta hanskapuolelta kiekot pomppi, niin sitten kun eka kerran pomppaa, niin se on uunissa. Viivaan pelataan pointtia sieltä saman tiestä toimitus. No sitten se on hyvä, jos on kaikki tietää, että se kuti lähtee joka kerta. Mutta sitten se, jos odotat, että se ei kuti tuu ja vähän valmistelet, että syöttö tulee, että koitetaan jotain muuta ja sitten tulee se kuti ja kukaan ei ole valmiina, niin sinne kun järje hivennä. Nyt tulee Roni Rukajärvi. Siirto Kimi Koivistolle oikeaan laitaan. Koivisto, hyvä siirto viivaan. Eiköhän siitä tärähdä? Joo, kyllä vain. Ja se menee längistä ja se on hatullinen. Ei siinä Silveri enää juuri jaksa tuuletin. On se aika seppä. Aika perusilta. Perusilta miinus. Kaikki oikeastaan -3 ja -5 välillä on tällä hetkellä täysin mahdollista. Sen lisäksi hatullinen hyökkäyssuunta. Ja kaksi vetoa sellaista, että ne ei ilmassa maalille edes kunnolla jaksa. Eikä sillä mitään väliä ole, jos ne maaliin menee. Siinä viivasta lähtee Silverin sijoitus. Pelittoryhmä kavennusta ja sitä kautta tasoitusta hakee siinä Oskari Siikillä. Ei se vaan nyt siinä, ei Oskari Siiki saa. No saako uudelleen kaivettua? Kyllä ansaitsisi, että Siiki pääsisi tästä puttaamaan kiekko tyhjiin, mutta jos Tuto tyhjiin maalin tekee, niin eiköhän se ole. Oho, oho! Nyt siellä on jälleen sitten todella lähellä, mutta ei ainakaan vielä, siinä on Rukajärve! Mikko Virtanen painaa rystylämärillä kiekon pussiin. Minuutti jäljellä kyllä tästä aikamoinen lappu tulee. Oliko vähän forremainen rystylämäri, minkä Mikko Virtanen siinä painoi? Oli, mutta toi ei tainnut olla se pyörivä, mitä forrella. Ei ollut, se meni aika plättynä sinne takanurkkaan.